Kauan kauan sitten, syvällä metsässä, oli kätketty kylä, jossa eli pikkuisia olentoja. He kutsuivat itseään smurfeiksi. He olivat kilttejä. Sitten oli velho, ilkeä ja häijy. Hän oli paha. Miten pihaakaan smurfeja? Että vihaa niitä! No pannukurjat smurfit, vaikka se olisi viimeinen tekoni! Oi, oi! No, metsä on yhä siellä. Ja jos kuuntelet, saatat kuulla velhon raivon. Ja hyvällä onnella saatat jopa nähdä vilauksen smurfista.